Maailmassa on tällä hetkellä suurempi nuorten sukupolvi kuin koskaan aikaisemmin. Ja mä itse ajattelen, että on entistäkin tärkeämpää luoda koko ajan nuorille uusia mahdollisuuksia käyttää omaa ääntä ja tulla kuulluksi ja vaikuttaa myös päätöksentekoon, varsinkin sellaiseen, joka koskee itseään ja nuoria. Tosi tärkeää on myös se, että eri ikäiset, eri sukupolvet keskenään oppisi ehkä vielä paremmin tekemään yhteistyötä. Vaikka se on mullekin tärkeä asia, niin mä oon monta kertaa huomannut, että se ei ole silti yksinkertaista. Koko ajan joutuu menemään itseensä, luopumaan omasta tärkeydestä ja ylpeydestä ja yrittää aina enemmän kuunnella toista ihmistä. Puhutaan tänään siis nuorista ja nuorena olemisesta, jos nuorista voi puhua yhtenä joukkona. Meillä on paikalla kaksi nuorta. Tervetuloa Benjamin ja Valtteri. Kiitos. Te olette molemmat niin kuin vaikuttajanuoria. Te olette molemmat Ruudin ydinryhmässä, eli Helsingin tämmöisessä niin kuin nuorisovaltuustoa vähän vastaavassa elimessä. Miksi te haluatte vaikuttaa yhteisiin asioihin? Nuoria pitää tukea siinä, niin kuin varsinkin nyt tämmöisessä niin kuin 13-19-vuotiaan vaiheessa, kun on koulutuksessa, hakee just yhteishaussa ja hakee lukioon, niin se aika paljon määrittelee sitten sitä niin kuin nuorta, että mitä haluaa tehdä tulevaisuudessa ja mikä sun tuleva työ on, joka on erittäin iso asia, niin kuin, että sä kumminkin oot työelämässä erittäin pitkään. Mulla lähinnä niin kuin innoittajana vaikuttamiseen, varsinkin yhteiskunnallisiin asioihin, oli tavallaan se tunne, että nuoret tulee tosi vähän edustetuksi yhteiskunnallisessa keskustelussa. Ja tämä saattaa johtua, mä veikkaisin siitä, että nuoret ei koe yhteiskunnallisia asioita ajankohtaisiksi. Ja musta se on tosi väärin, koska yhteiskunnalliset asiat on kaikille ajankohtaisia. Se, että onko ne kaikille mielenkiintoisia, on aivan eri asia. Mutta mun mielestä kaikille pitäisi tarjoa se mahdollisuus yhteiskunnalliseen keskusteluun ja yhteiskunnallisista asioista puhumiseen. Mä aina nytkin, kun mä katson teitä ja kuuntelen, niin mä jotenkin mietin itteeni, että kun mä olin samaikäinen, niin mä olisin hyvin voinut olla semmoinen nuori, joka olisi ollut kiinnostunut yhteisistä asioista ja vaikka koulu, jossa oppilaskunnan vaaleissa olla ehdolla tai muuta. Mutta mä en ikinä niin kuin uskaltanut tehdä sitä. Miten te? Mun mielestä se lähtee opettajasta. Mun mielestä se pitäisi lähteä koulutuksesta se, että mahdollistetaan yhteiskunnallinen keskustelu ja tavallaan tehdään se kaikille ajankohtaiseksi. Sanotaan suoraan tavallaan se, että nämä asiat ei välttämättä vaikuta heti, mutta nämä tulee vaikuttamaan siinä vaiheessa, kun sä oot iso. Ja sen takia on tosi tärkeää, että sanot sun mielipiteen niistä asioista. Mutta tällä hetkellä suomalainen peruskoulu ei panosta hirveästi yhteiskunnallisiin asioiden ja yhteiskunnallisen keskustelun mahdollistamiseen koulussa. Ja nyt kun on tullut Ruudin ydinryhmä, niin nyt on niin kuin avautunut periaatteessa Helsinki ihan kokonaan mun niin kuin silmään. Et nyt mä oon oppinut niin kuin Ruudin ydinryhmässä, miten esimerkiksi niin kuin Helsinki toimii, joka on aika iso juttu sinänsä niin kuin ymmärtää. Mm. Ja niin kuin, mä oon niin kuin, periaatteessa vaikuttaminen on niin kuin ollut silleen niin kuin iso asia niin kuin mulle oppia. Mutta kumminkin mun mielestä se on tosi tärkeä, että oppilaskunnan toiminta tällä hetkellä ja se kumminkin mahdollistaa sen kokemuksen siitä niin kuin tavallaan demokraattisesta päätöksenteosta tällaisesta. Mutta ongelma on myöskin se, että miten saadaan ne oikeat ihmiset kiinnostumaan oppilaskuntaan lähtemisestä ja miten ne saadaan niin kuin rohkaistua sinne lähtemään. Joka on nimenomaan tämä, että luultavasti jos sinua oltaisiin rohkaistu sinne lähtemään, niin sä olisit lähtenyt ja sulla saattaisi olla niin kuin ollut tosi mukavia kokemuksia siellä. Sä olisit päässyt tällä tavalla vaikuttamiseen paljon aikaisemmin. Joka on sama kohtalo, mikä voi olla todella monella muullakin. Joka on mun mielestä tosi väärin, koska niin kuin mä sanoin, yhteiskunnalliset asiat kuuluu kaikille. Ehdottomasti ydinryhmä tarjoaa mahdollisuuksia vaikuttamaan Helsingin asioihin tai tietyllä tavalla ymmärtämään Helsingin asioita, mutta nekin mahdollisuudet on tosi pieniä. Loppujen lopuksi harva päättäjä jaksaa kuunnella nuorta, varsinkin jos nuorella ei ole äänestysoikeutta. Mitä teille henkilökohtaisesti merkitsee unelmat? Mun unelma on jättää tämä maailma paremmaksi paikaksi siinä vaiheessa, kun mä kuolen. Se on aika pitkälti se, mitä mä haluan tehdä. Mä haluan, että tulevilla sukupolvilla on mukava elämä. Mun oma tavoite on ollut aina just se, että pääsis vaikuttamaan just niin kuin nuorten asioihin, varsinkin nyt nuorena. Mutta silleen, niin kuin, että sais muutettua niitä stereotypioita ja että ei olisi vaan silleen, niin kuin, että sä vaan opiskelet ja sitten menet töihin, sitten menet eläkkeelle ja kuolet. Mun mielestä siihen pitäisi myös lisätä se, että koulutus on erittäin tärkeä asia. Sä oot niin kuin työelämässä, sä oot kauiten niin kuin sun elämästäsi. Ja varsinkin se just, tähän tulee myös se identiteettikysymys, että tunnetko sä tämän kirjan, vaikka terveystiedon kirjan paremmin kuin sut itses.
että ei lukisi vaan niinku niitä kirjoja ja hakisi niitä kymppejä koulussa, vaan keskittyisi niihin sun omiin asioihin, mitkä on sulle niitä tärkeimpiä asioita. Mitä minä teen tässä? Kuka minä olen? Mikä mun asema on yhteiskunnassa? Ja miten sun mielestä koulussa tällä hetkellä on, niin kuin, miten se koulu sun mielestä onnistuu tuossa asiassa? Onko siellä aikaa tai saako siihen tukea, kun yrittää miettiä, että kuka mä oon? Ainakin omalta osaltani on just se juttu, että meillä on ihan loistava opo, joka aina tarjoaa silleen, että hei, haluatko mennä tutustua tänne ja tänne. Koulumaailma pitää uudistaa koko ajan. Me ei voida jatkaa sillä samalla linjalla, missä me ollaan koko ajan. Oltiin PISA-tutkimuksessa hyviä, joten jatketaan sillä linjalla. Ei todellakaan, vaan meidän pitää koko ajan uudistaa sitä koulua ja tehdä sitä koulua semmoiseksi, mitä ne nuoret on. Että se ei ole se sama koulu kaikissa niin kuin paikkakunnilla, vaan se olisi semmoinen paikka, mikä on sen paikkakunnan nuoret, mitä ne nuoret edustaa. Me esimerkiksi mun mielestä kuulutaan siihen sukupolveen, joka ei ole saanut sellaista koulutusta, mikä on meille enää ajankohtaista. Jolloin siinä vaiheessa, kun me ollaan työelämässä, niin asiat, mitä me ollaan opittu, osa niistä ei ole enää yhtään ajankohtaisia, osa niistä on edes vähän ajankohtaisia. Vielä semmoinen viimeinen kysymys. Tasa-arvoinen avioliittolaki saatiin historiallinen äänestys ja meillä tulee laki. Ootte sitten sen puolella? Totta kai. Kyllä, ehdottomasti. Sitten mä uskallan kysyä lisää. Minkälaista keskustelua teidän piireissä tästä käytiin? Mitä teidän mielestä nuoret ajatteli koko asiasta? Varsinkin se niinku hämmästytti mua, että kuinka moni sanoi, että silleen, niin jes, että tämähän on loistava juttu. Mutta sitten taas mä niinku vähän jäin takertumaan siihen, että tosi moni silleen, niin ns. Niinku kova tyyppi sanoi silleen, niin kuin, hyi, piip, mitä piip, että alkoi yhtäkkiä kiroilemaan. Sitten mä kysyin, että minkä takia sä sanot tolle, että minkä takia ei saisi rakastaa sellaista ihmistä, kun oikeasti rakastaa. Niin, sitten sieltä ei tullut mitään vastausta. Sitten mä kysyin, että ootko samaa mieltä vielä, niin kuin, että onko tämä sun mielestä huono asia? Sitten sieltä tuli, no ehkä tämä onkin sitten ihan ok asia. Niin silloin mä tunsin silleen, niin kuin, ihan niin kuin sydämessä, mä tein nyt niin kuin oikein. Mä sain jonkun ihmisen mielipiteen vaihtumaan, se ennakkoluulo, että ei ajatella, niin kuin, että pitäisi vaan, että miehen pitäisi vaan rakastaa naista, vaan saa rakastaa kaikkia. Kaikkia pitää mun mielestä rakastaa. Ihan vielä sanokaa nopeasti, lyhyesti, joku semmoinen, mitä te sanoisitte ehkä niille nuorille, jotka olisi kiinnostuneet vaikuttamisesta, mutta ei vielä ole hakeutunut tai empii tai epäröi tai on epävarma omista kyvyistään tai oikeuksistaan? Varsinkin nyt tänä vuonna mä olen alkanut kiinnostumaan näistä yhteiskunnallisista asioista. Tämä vetää oikeasti mukaan. Niin, ja sitten kumminkin se on niin kuin tavallaan, että koskaan ei ole liian myöhäistä tulla mukaan. Aina pystyy tulla niin monella eri tavalla, että ei se koskaan, niin kuin, se vaihtoehto ei ole oppilaskuntatoiminta välttämättä sulle. Tai siis se vaihtoehto saattaa olla, että sä et halua ruudiyhdenryhmään mukaan. Se on ihan fine. Totta. Mutta sä voit vaikuttaa niin monella tavalla. Sä voit kirjoittaa blogikirjoituksia, sä voit kirjoittaa lehteä, sä voit vaan jutella ihmisille. Ja nämä asiat saattaa vaikuttaa monien ihmisten elämään ja nämä asiat saattaa vaikuttaa sunkin elämään. Ja se on tosi tärkeää, että ihmiset toisaalta ymmärtää tämän ja tavallaan ymmärtää myöskin sen, että sä et voi tavallaan hävitä mitään tässä. Meillä ei ole mitään hävittävää. Ei mitään. Mahtavaa. Hei, kiitos teille ja katsojille tiedoksi, jos meidän keskustelu herätti ajatuksia, niin laittakaa taas sinne kommenttiruutuun YouTubessa kommentteja ja kysymyksiä. Voi laittaa myös Twitterissä, Facebookissa Jani Toivola, niin mä teen loppuviikosta vastausvideota ja yritän parhaani mukaan vastata teidän kysymyksiin ja kommentteihin. Kiitos. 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 Kiitos.